Katja Tyyskänen, tytö tässä, mä valmentaja. Tehdään lyhyt haastattelu ja vedetään kautta vähän yhteen tässä vaiheessa, kun ollaan puolessa välissä. Aloitetaan ensin illan pelistä. PSS vastaan ollaan menossa. Onko hyvä fiilis? Kyllä joo, eli sarjakärkeä vastaan ollaan menossa pelaamaan ja syksyllä otettiin rumasti kuokkaa ja nyt olisi sitten tarkoitus maksaa potut pottuina. Se jää sitten jännitettäväksi, miten käy, mutta no. Mitäs ylipäätään kausi on mennyt sun mielestäsi? No varmaan semmoinen semi-OK tuohon puoleen väliin asti. Siellä on petrattavaa aika paljonkin vielä, että toi kokoonpano kuitenkin elää joka peliin ja joudutaan aina vähän naisten edustuksen ja C-tyttöjen ja oman joukkueen ehdoilla pyörittelemään, mutta viisikko pelaamisen parantamista, tiettyjä puolustuspään merkkauksia, hyökkäyspäässä ehkä se viimeistely, se laadukas viimeistely, niin ne on semmoisia, mihinkä tarvittaisiin vielä piirun verran parannusta, mutta uskon, että kevättä kohden niin kaikki nämä loksahtaa paikalleen. Että jäisi ihan yksipuoliseksi, niin mitkä on ollut taas semmoisia positiivisia piirteitä tuossa pelaamisessa? Mun mielestä suht rohkeasti kaikki tytöt on vastannut niin kuin haasteeseen pelata ja se on ollut semmoinen kiva katsella, että siellä painetaan niin kuin hymy huulessa ja innokkaana ja innokkailla ja positiivisilla fiiliksillä. Et joukkue, joka vaihtelee joka peli, niin on kuitenkin aina kun olisi se sama joukkue siinä, että tytöt pystyy hyvin niin kuin pyörittämään tällä isolla rosterilla. Ja muutamista vaatimimmistakin peleistä niin ollaan pisteitä hyvällä tasapainoisella suorituksella saatu, niin niihin voidaan olla tyytyväisiä. No mitäs sitten itse tulit nyt uutena valmentajana tähän mukaan? Oliko jotain yllätyksiä, kun tulit mukaan? Menikö odotusten mukaan vai kuinka? Joo, oikeastaan perus KV:n niin aika pitkälti sapluna niin kuin suhtko tiedossa on ollutkin, että joskus aikaisemminkin olen valmentanut ja ollaan menty toki isoja askeleita eteenpäin, varsinkin kilpailullisella puolella, että mielestäni KV:ssä on tehty hyvää työtä ja sinällään ei mitään semmoisia suurempia yllätyksiä ollut, että pelitavan päivittämistä ja tämmöistä opiskelua se valmentajallakin sitten tietysti on. Niin ja nyt sitten katseet kevätkauteen, toivotaan tietenkin, että playoffeissa vielä pelit jatkuisi, eiks niin? Joo, kyllähän se tavoitteena tuohon kuuden sakkiin on itsemme tyrkätä, että sarja on hyvin tasainen ja varsinaisia ennakkosuosikkeja ei missään pelissä oikeastaan ole, että hyvällä asenteella pitää jokaisen matsiin lähteä, mikäli meinaa sieltä pisteet aina vaivaa, mutta tytöt on onneksi näin joka pelissä tehneetkin. Ja kaikki voidaan voittaa, eikö niin? Kyllä, ehdottomasti, että kaikki on voitettavissa. Se on oikea asenne. Tällä asenteella tämän illan peliin ei muuta kuin onnea matkaa ja kiitos haastattelusta. Kiitos.